Noin moikka vaan kaikille, San Aavira täällä taas, ja tänään mä teen omaa Minecraft-sarjaa Episode 1. No, mä aion tehdä tätä aina silloin tälle. Ehkä joka tiistai tai joka toinen tiistai, mutta katsotaan miten tää menee. Tää on mun survisarja ja muita. Ja voitte nähdä. Jos haluatte nähdä miten vaikka rakentaa jotain tai sellaista. Mä säädin tossa noit ääniä vähän aikaa, joten pääsin hyvin kuvaamaan, joten toivotaan, ettei kuole heti. Mä olisin pitänyt mennä hardcore-moodiin. Tässä pakastaa seikoisessa lankkaa puuta ja kertokaa, jos haluatte laittaa näytellä lisää rangin sarjaa ja haluatte nähdä meidän kanavalta ja sellaista. Se on aika hyvä tällä spawnipaikan tällä. Mä haluan jatkaa oikeesti. Elikkäs jos ette oo koskaan pelannut Minecraftia, niin Minecraft on semmonen peli. Mä en osaa selittää Minecraftia niinku. Oikeesti on mitään miettiä. Mut Minecraft on peli, jossa tässä on niinku yksin peli. Jos pystyy vaikka mennä luovaan, kreativeen, sitten survival. Sellaista. Mä ajattelin ehkä joskus, että mä teen Minecraft PvPtä. Miks tää? Jos tää olette näin Minecraft PvPtä, mä ehkä muutenkin tuun tekemään sitä joskus. Seuraava jakso. Tuo on minä Minecraft PvPtä. Miks tää ei halua nyt toimia oikeesti? Joo. Ja kertokaa mitä te haluatte nähdä meitä seuraavaksi. Ja mä voin tehdä muitakin pelejä, jos te haluatte. Ja sellaista. Joo. Joo. Tappamaan ruokaa. Minessä on tarkoitus selviytyä. Tässä ei ole mitään niinku, mitä pitäisi tehdä. Ja sit tässä on yksin peli ja tässä on monin peli. Olette nähnyt ehkä meidän serverin sekoilua. Suosittelen käydä katsomaan. Joo, mä aion sanoa tuon tästä lähi joka ikiset jaksot. Kertokaa mitä te haluatte nähdä. Tää mainon on aika tylsää tässä. Aika tylsä peli niin kauan kun sä pääset niinku pitkälle. Sä oot paljon juttuja tässä pelissä. Elikkä jos on tarkoitus selviytyä yö ja jos koskaan pelannut niinku Terrariaa, niin sitten menee lampaan. Ja tappaa taas vähän ruokaa. Noin. Isä lampaa. Niin tässä voi tappaa eläimiä, et saa ruokaa, tai sitten farmia, et saa ruokaa. Eläimen tappo on paljon hauskempaa ja helpompaa. Toi kuulosti väärältä. Ja mä pelaan tällä hetkellä 1.8, mä sen takia nää kontrollit menee vähän sekaisin mulle. Artin testata, okei. Ja tässä pelissä te ette halua kuolla. Mä tällä hetkellä pelaan normaali difficultia. Mä käytän nyt tää texture packia. Ja jos mä nyt tästä pois. Aika mennä maailmaa tossa.
Joo. Ota mennä peli. Mä halusin aloittaa tuon sarjan, koska mä halusin jotain tämän kama. Koska niin tämmönen kuvata aina siellä tulee mitään tekemistä. Vaikka jotain. Niin. Jos niin. Toivottavasti nautettaa näistä mun puhumishetkistä. Katsotaan toi tuolla. Pystyykö ovia? Ei pysty. Ovia puuttuu. Ei tässä vaan pitää seikkailla ja tappaa porukkaa. Ja tässä mä näytän teille yön sen jälkeen, minkälainen se on. Se on todella hauska olla yöllä hereillä. Joo. Mulla on tarvikkeet jo tähän sänkyyn, mutta mä näin tehdä sitä, koska vielä laitan tää spawn pointin, mut haluan näyttää teille minkälainen tää yöllä on, kuinka kivaa tää on yöllä. En vain suosittele. Loppujen lopuksi mikä tässä mun sarjassa tulee olemaan, niin mä puhun mun kuinka huono mun elämä on. Tai tää koko video on. Tai tää koko sarja. Mikä ihme toi ääni on. Eli ja niin. Kertokaa mitä te haluatte nähdä ja mulla ei niinku näissä oikeasti mitään. Mulla ei mitään sanottavaa näissä videoissa, mutta please run. Tänne tää hiiri sekoillaan. Kaan. Noin, kiitos. Aluksi tässä pitää vaan hankkia puuta. Tässä mun sarjassa tulee olemaan pelkkää tutoriaali. Pelkkää jos haluat enää Minecraft-tutoriaali. Jos mä niinku kerron mitä pitää tehdä. Tää itse asiassa voi olla ensimmäisen jakso. Eka te haluatte hakata muutenkin puuta. Paljon. Niinku kivan määrän. Te haluatte tehdä suojaa mahdollisimman nopeeta. Ja sen jälkeen tappaa ruokaa. Jos te palatte kahdestaan vaikka, niin sitten tää pelaaminen ei olisi mikään ongelma. Sillä on enemmän 2 kertaa nopeampi puuta ja ruokaa. Missä yö on? Okei, yö on tulossa. Mennäpäs tästä tekemään. I don't know. Jep. Elikkä sitten tällä puulla te pystytte tää puuta. Joo, te pystytte kaikkea. Suosittelen, jos ette ole koskaan pelannut, niin mennä Minecraftiin kiinni, jos haluatte tietää kaikki nää craftingit. Miten craftata. Se oliko se paras taktiikka? Tässä nyt mulla on sänky, että mä oon pystynyt yön ohi. Ja miekka. Täältä kilo. Eikä tappaa porukka. Eikä mä haluan tehdä vähän näitä. Haluatko täällä ja sen jälkeen te haluatte niinku laittaa blokkeja. Tai soistia siis. Koska te ette halua, että monstereita tulee teidän juttuun. Ja te tarvitsette todella paljon soistia ja niitä on kiva hankkia. Mä käytin charcoalia, koska sitä saa kun polttaa juttuja. Mä haluan tehdä näistä liian pitkiä näistä mun jaksoista, mitä mä teen tässä. Mutta mä haluan näyttää tässä ensimmäisen yön. Ja yes, kohta tulee yö, eli kohta tulee ja eka me odotetaan, että tulee yö. Sen jälkeen mä haluan näyttää nopea.
Yhtä käy vessassa ennen kuin mä aloitan kuvaamisen. Ja sitten ne olette teidän puuta sulattaa puulla. Että se alkuali. Ja tää olette teidän basein turvallisen, jos te pelaatte tätä kaveritten kanssa, johon ei voi luottaa. Niin. Sitten tehkää mahdollinen suojassa teidän base. Mut mä voin näyttää nää mobit teille. Elikkäs tänne spawnaa aina yöllä. Mobeja. Zombeja, creepereitä, luurankoja. Mutta täällä jostain syystä ei oo yhtä. Sellaisia. Vähän spidereita ja sellaista. Mutta tää on vaan niinku, tässä on 30 ulottuvuutta. Tää on normaali. Tuolla on luuranko. Se tommonen. Shokki. Eiks siisti? Sitten meillä pitäisi olla zombi jossain. Come on. Okei. Mut sellaisia. Tossa on creeper. Se on vihreä. Ja se räjähtää. Mun näyttää teille. Tämä räjähtää. Kiitos. Räjää. Kiitos. Näin se räjähtää. Ja suosittelen, että katsotaan taakse. Et ei tuu mobeja. Tuolla on zombeja. Näyttää tuolta. Noin kyläläiset zombeja. 2 kyläläiset zombia samassa paikkaa. Tää on aika harvinaista. Mut täällä ei oo hämiksiä ollenkaan. Tuolla Enderman. Noita teette, ne on mustia. Ja niitä te ette halua katsoa silmiin. Ne ei muuten hyökkää, jos te ette katso niitä silmiin tai lyö niitä. Ja niitä ouno. Niitä kahta juttua en suosittele, niin kuin jos aiotte hakata. Mä katson tästä 12 minuuttia. Varmaan riittää tältä jaksolta. Kiitos kun katsoitte. Painakaa tästä tilausta ja kommentoitte nappulaa. Ja sanokaa, jos haluatte lisää. Ihan sama sanottu, kun ei mä teille lisää. Hehe.